Morjes vaan. Harjoittelin uudella ohjelmalla tällaisella. Tämä on ilmainen ohjelma. Vaatii kyllä rekisteröitymisen, kirjautumisen, mutta voi sinne kirjautua vaikka Google-tunnuksilla. Kannattaa käyttää sitten vaikka Google Chrome-selainta. Mulla on Opera. Se ei toimi. Ei kelpaa, niin kyllä onnistu taustan poisto ja uuden taustan lisääminen sinne, mutta ei se oikein hyvin mennyt ja siinä samalla tuli keksittyä uusi kieli. Katsotaan. Morjes ja etukäteen kiitos katselijoille. Hevret. Hämät hui, stäke, stak, hin, stak, pak, halamalla iho, stäk, pak, haut, siop, mat, suot, nää leikuk, nyt, nää, seinop.